Morjes! Hei, kiva, että kiinnostaa meidän teille tekemät tarinat. Tässä tulee minun versiona Intti-tarinasta. Tämä on kokonaan tällainen äänimuotoinen, eli ei mitään kuvia, ei videoita. Sä voit heittää tätä korviin, kun lähdet vaikka lenkille tai kotoa jonnekin tai puuhaat kotona, että sä voit käyttää tätä vähän kuin podcastina. Ja mä voisin ihan alkuun hyvin lyhyesti esitellä, mitä tässä aion yksin puhella jonkin aikaa, niin sitten voit päättää, että kiinnostaako sua kuunnella tämä loppuun asti vai mietkö eteenpäin. Mun nimi on Emmi. Mä oon muutama vuosi sitten suorittanut palveluksen Porin prikaatissa ja kotiuteen Vendekkinä, eli mä oon siinä sitten Intia-aikana käynyt maavoimien reserviupseerikurssin tuolla Haminassa, ja mun aselaji on huolto. Ja sitten haluan niin ihan ensimmäiseksi kertoa ylipäätään tästä aselajista, joka ei ehkä ole se kenelläkään päällimmäisenä mielessä oleva, että hei, toi mua ehdottomasti kiinnostaa. Se ei ole millään tavalla välttämättä pinnalla. Se ei välttämättä ole mikään mediaseksikään aselaji, ja se ei myöskään ollut mun ensimmäinen vaihtoehto millään tavalla siinä kohtaa, kun mulle tuli ne kyselyt, että mitä mua niin kiinnostaisi Intissä tehdä. Niin mäkin tavallaan päädyin tänne, mutta sitten jälkeenpäin mietittynä niin tämä on mulle juuri just oikea paikka, eli en vaihtaisi tällä hetkellä enää mihinkään. Ja sen takia myös kiinnostaa huolto, kun tästä niin kun mun näkövinkkelistä meillä liikutellaan niin kun isoja palasia ja pyöritellään hyvin mielenkiintoisia paletteja, koska huolto vastaa siitä, että ihmiset ja tavarat on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, vastaa siitä, että niin jengi on ylipäätään siis toimintakykyisiä, eli on syöty, on ehjiä varusteita, on erilaiset haavat hoidettu, ja et ylipäätään niin pystytään toimimaan. Ja se kaikki tapahtuu siellä niin taustalla. Ja jos huolto toimii, niin silloin sitä ei välttämättä edes huomaa. Vähän niin kuin viesti, sama homma. Eli kun viestit kulkee, niin silloin sitä ei edes ajattele. Mutta sitten kun huolto ei toimi, niin yleensä sitten onkin kyllä aika paha tilanne. Ja sitä sanotaan, että sotilaallisessa kriisissäkin niin usein huoltoyhteydet pyritään katkaisee just sen takia, että ne on niin äärettömän tärkeät, että ihmisille tulee ruokaa, tulee vettä, tulee varusteita, ja saadaan haavoittuneet pois. Ja sitten taas samalla niin kun se, kenen huolto toimii, niin pystyy toimimaan paljon pidempään kuin jos joku sellainen osapuoli, miltä on huoltotiet katkaistu, niin just se, että on niin olennaista, tämä on niin tärkeä osa sitä, että koko paletti pyörii, niin se mua tässä kiehtoo. Ja se erityisesti niin kuin omissa tehtävissä, että pääsee organisoimaan, suunnittelee ja olemaan vähän niin kuin askeleen koko ajan edellä, niin se on se ehkä, mikä mua mun omassa aselajissa kiehtoo. Joten jos niin kuin asioiden suunnitteluorganisointi on myös sun juttu, niin ei ollenkaan huono valinta ylipäätään hakeutua johtajakoulutukseen, mutta myös ehkä tähän aselajiin. Huoltoon kuuluu muun muassa lääkintä, aseiden huoltaminen, tai se kutsutaan siis aseseppä-linjaksi, kuljetukset ja huoltopalvelut. Ja huoltopalvelut taas on sitten tämän hyvin moninaisen aselajin alla oleva hyvin moninainen koulutushaara. Eli huoltopalvelut vastaa muun muassa muonituksesta, vesistä, varusteista, just niistä puhtaista ja ehjistä toiseen suuntaan ja likaisista rikkinäisistä toiseen suuntaan ja niiden korjaamisesta. Ja nyt on sen verran omasta palveluksesta aikaa, että menisin väittämään, että myös kaikkien niin kuin aseiden, patruunoiden ja muiden niin kuin ammustarvikkeiden hankinta ja sinne niin kuin oikeaan paikkaan saaminen on huoltopalvelu alla, mutta voin hyvin olla, että täydennykset on ihan oma juttunsa niin kuin tässä meidän aselajin alla. Mutta jo niin kuin tästä lyhyestä sepustuksesta saat ehkä kiinni sen, että puhutaan niin kuin hyvin laajoista asioista ja hyvin olennaisista asioista.
kaiken, vaikka nyt jääkäritoimijan takana, niin se on hirveän mielenkiintoista mun mielestä. Ja niin kuin mä tuohon sanoin alkuun, että tämä ei ollut mun ensimmäinen vaihtoehto, vaan silloin kun mä lähdin palvelusta suorittamaan, niin mua kiinnosti eniten tulenjohto. Mä halusin olla se rukin käynyt tulenjohtaja, vastata siitä, että mihin ammutaan ja kuinka paljon. Mutta sitten kävi niin, että mut sijoitettiin huoltokomppaniaan, jossa oli enemmän tehtäviä kuin henkilöitä. Ja sitten kun siellä palveluksessa kysyttiin, että no mikäs alokasta kiinnostaa ja sanoi, että no tuo tulenjohto, niin sitten ne sanoi, että on kyllä nyt semmoinen tilanne, että täältä talon sisältä pitää valita se tehtävä. Ja koska mä olin alusta asti päättänyt, nimenomaan en arvutellut tai miettinyt, olisiko vaan päättänyt, että minä menen reserviupseerikouluun, se oli mun se niin kuin maali. Sinne mä halusin aivan ehdottomasti olla joukkueenjohtaja, mä halusin kotiutua märrikkinä. Niin sitten sanoin, että no tuo huoltorukki. Ja sitten sieltä sitten henkilökunta sanoi, että jaa. Ja kävi sitten vielä niin, että pääsin sinne. Ja se oli ehkä itselle se just oikea polku. Tai no, ei mitään tässä kannata ehkä sanoa, vaan se oli se, minkä mä olin suunnitellut, se oli se, minkä mä myös sitten saavutin. Enkä edes ollut mikään todellakaan meidän porukan välttämättä Cooperissa kovakuntoisin tai en myöskään koe, että on välttämättä älykkäin tai mitään tällaista, vaan eniten sillä, että niin kuin tein joka päivän asiat niin hyvin, kuin mä sinä päivänä pystyin. Ja se riitti tähän. Joten mä sanoisin, että ihan sama mitä myyttejä jostain rukista kuulette, niin tavallisia ihmisiä sinne laitetaan ja tavalliset ihmiset siellä myös pärjää. Toki olen mä myös kuullut, että joku laskuvarjojääkäreiden valintakokeiden vastuuhenkilö sanoi, että tännekin valitaan tavallisia kavereita, että mikä on ihmisille tavallinen kaveri, niin se on aina niin tietysti vähän yksilökohtaista tai sillä lailla, että musta tuntuu, että kaikki on jotain ihan huippu-urheilijoita, jotka lähtee jonnekin sukeltajaksi tai tonne uttiin, mutta mun mielestä rukkiin pääsee sillä, että on tavallinen ihminen ja tekee joka päivä, joka tilanteessa parhaansa, ja mun mielestä se riittää. Sitten Haminan jälkeen palasin takaisin sinne mun kotiyksikköön. Meillä oli siellä sillä lailla, että siellä koulutettiin niin kuin aina johtajat ja sitten taas toisessa Porin prikaatissa mun huoltokomppaniassa koulutettiin ne miehistöhenkilöt. Ja sitten kun johtajat sieltä meidän yksiköstä meni takaisin sinne, sinne toiseen komppaniaan, mistä heidät oli meille aliupseerikurssille siirretty, niin sitten he sai niin kuin oman ryhmän tai oman joukkueen ja johti sitä. Mutta kun mä tulin takaisin, niin mulla ei ollut mitään sillä tavalla omaa joukkuetta, jonka kanssa me oltaisiin sitten treenattu tai niin kuin harjoiteltu sitä meidän sodan-ajan tehtävää, vaan meidän tehtävä oli kouluttaa niitä seuraavia aliupseereita, seuraavia aliupseerioppilaita, eli tyyppejä, joista sitten tuli aliupseereita sen aukin jälkeen. Ja sekin oli ollut mun haave, eli mä halusin nimenomaan kouluttaa, mä halusin sitä pienen puolen vuoden intisauon jälkeen olevaa kokemusta, siihen aikaan tuntui, että suurta kokemusta viedä eteenpäin, ja mä halusin niin kuin opettaa niille seuraaville juttuja, mitä mä itse osasin, ja mä tykkäsin ihan hirveästi siitä kouluttamisesta, niin mä koin, että siinäkin oli kyllä ihan niin kuin osunut bingo meikäläiselle, että pääsin tekemään just niitä juttuja just siinä mun roolissa, koska sitten taas se rukista tullut rukista tullut upseerikokelas, niin se oli tavallaan aina siinä yksikön henkilökunnan ja sitten taas niiden muiden varusmiesten välissä sellainen linkki. Eli sain ihan hirveästi vastuuta. Joskus tuntuu, että 20-vuotiaana vähän liikaakin, mutta meillä oli ihan huikea johtajaporukka, eli minä, toinen kokelas ja sitten kaikki meidän alikersantit, niin me hoidettiin kaikki hommat ihan viimeisen päälle aina maaliin.
Ja tästä nyt niin kuin aasinsiltana haluaisinkin ehkä jatkaa siihen, että ylipäätään ne hienoimmat kokemukset Intissä oli just sellaisia, kun ylitti itsensä, jaksoi jonkun marssin, pystyi valvomaan jonkun yön yli marssin yli, pystyi, niin kuin, tai kun annettiin vastuuta, pystyi kantamaan sen ja hoitamaan niin kuin tehtävät, mitä odotettiin, että tekee. Mutta sitten taas samaan aikaan sai tehdä jälkeenpäin ajateltuna. Nyt täytyy muistaa, että mulla on sitten palveluksesta hetken aikaa, eli nyt musta tuntuu, että kaikki on ollut vaan niin hienoa ja meillä oli aina hyvä meininki, mutta se ei varmasti pitänyt paikkansa, vaan kyllähän se arki siellä on ihan kohtuullisen raskasta. Mutta se, että saatiin tehdä niin hyviä juttuja, hyvä porukalla ja meillä oli hyvä yhteishenki, niin se oli niitä hienoimpia juttuja mun mielestä mun palveluksen aikana. Ja edelleen muistelen palvelustovereita hyvin lämmöllä, heitäkin, joiden kanssa ei nyt sitten enää ole oikein tekemisissä. Mutta kun sanoin, että elämä siellä on aika raskasta, niin se ihan pitääkin paikkansa. Eli koskaan ei ole elämässä ollut niin kylmä, nälkä, märkä ja kova väsymys kuin siellä ja vielä samaan aikaan. Eli kyllä ne niin kuin pitkät harjoitukset ja siellä niin kuin kaiken maailman sääolosuhteissa sotatilanteiden niin kuin larppaaminen ja se, että johtajana piti aina olla tavallaan hiukan askeleen edellä miettimässä, että mitä seuraavaksi ja siihen niin kuin kans omiin saappaisiinsa kasvaminen, niin ne oli tosi raskasta sitten kuitenkin. Ja en olisi kyllä ilman siitä meidän hyvää porukkaa, niin ei olisi kyllä missään tullut mitään, joten mä toivon, että sinä, joka tätä kuuntelet ja oot menossa palvelukseen, niin toivon, että sulla on hyviä tyyppejä, joiden kanssa jakaa sitä arkea siellä. Ja toivon, että myös niin kuin omilta toimillasi ylläpidät sitä hyvää henkeä. Että se, että 105. päivää vettä taivaalta, niin eihän se niin kuin lopu sillä, että sanoo, että vituttaa tää sää. Vaan parempi niin kuin hoitaa hommansa ja auttaa aina kaveria silloin, kun se tarvii jeesiä ja itse kun voimavaroja auttaa, niin sillä niin kuin sitä porukkaa se hitsataan yhteen. Ja myös tällaista niin kuin henkistä painetta kestää huomattavasti paremmin kuin fyysisesti hyvässä kunnossa. Niin senkin ehkä tähän loppuun haluaisin sanoa, että menkää sinne lenkille ja käykää vähän salilla liikuttelemassa rautaa edestakaisin, koska kyllä se, niin kun se palkitsee niin paljon, että pystyy niin kestää sitä tavallista arkea siellä, kun on vähän sellaisessa pienessä prässissä koko ajan unettomuuden ja semmoisen yksityisyyden puutteen ja vähän jatkuvan epävarmuuden kanssa, koska niitä pitää vaan oppia sietämään, että aina ollaan yhdessä ja luultavasti harjoituksissa ei saa nukuttua niin paljon kuin tarvitsisi ja ikinä ei tiedä, että mitä seuraavaksi oikein tapahtuu. Niin ne on vähän kuormittavia juttuja, niin sitten kun oot hyvässä fyysisessä kunnossa ja niin jaksat tehdä ja jaksat niin kuin aina vaihtaa ne sukat silloinkin, kun väsyttää niin paljon, ettei niin kuin tuntuu, että ei pysty, niin se vie ihan hirveästi eteenpäin myös siellä henkisellä puolella. Niin joo, siinäpä lyhyesti näköjään 14 minuuttia mun lyhyt tarina ja pieni tällainen upseerin oman asekajiensa hehkutuspuhe. Eli jos monipuolisuus kiinnostaa, niin huolto saattaa olla ihan todellakin sun juttu. Ja tähtää korkealle ja muista käydä lenkillä ja pidä aina itsestäsi ja kavereistasi huolta. Hirveästi tsemppiä palvelukseen ja toivottavasti nähdään reserviläispiireissä sitten sen jälkeen, kun kotiudut. Morjes!